pekonia. Me ollaan nyt aamupalalla. Mitä me tehdään nyt sitten seuraavaksi? Jep. Ollaan täällä Tahvon kanssa lenkillä. Me lähdettiin kauppaan ostaa lisää karkkia, koska me syötiin jo eilen kaikki. Tässä meidän ostokset. Lotta ostin tämän. Ja tää on Saana, niin tää on meidän yhteinen. Me ruvetaan nyt kattoo nälkäpeliä. Joo. Tässä on... Saana laittaa sen sinne. Nyt elokuva loppuu ja me ollaan syöty jo sipsiä ja karkkia. Nyt saan laitettua tällaiset tänne. Oma blogiluotte tää vois poistaa. Otin vähän herkkuja. Mitä sitten? Joo, mut siinä on väliä. Miksi sä oot kirjoittanut mun nimen pienellä? Minkä? Mun nimen. Tuossa otsikossa. Ollaan taas Tahvon kanssa ulkona. Saana katsoo millaisia kuvia se otti. Se miettii, mitä se poistaa ja mitä se säästää. Miksi sä poistat, onko toi ihan hyvä? Me ollaan taas tietokoneella. Jep, taas. Käykää kaikki katsomassa Saanan Instagram. Saana laittoi sinne juuri uuden kuvan tältä päivältä. Ja tätä...
me lähdettiin taas kauppaan, kun on vähän niinku tylsää. Ja just silloin, kun alkoi sataa vettä. Kiva. Joo, eli me käytiin kaupassa ostamassa ilmapalloja. Joo, oli se hirveä sali ja me kastuttiin ihan litimäriksi. Joo, ja siis jos joku ihmettelee, mitä ne tehtiin näillä ilmapalloilla, niin me aiotaan täyttää nää vedellä ja sitten en mä tiedä, mitä me sitten tehdään. Kello on nyt 17.12. Joo, se ei oikein näy sinne, mutta 17.12 kuitenkin. Kello on nyt täyttää näitä. Joo. Eiks nää kuulu? Okei. Kyllä näistä Niin, voi tää nyt on täältä tällainen. isompiakin. Mutta tää on tällainen tekstipallo. Niin. Saana, näytä sitä. Oletko sitä sinne video? Joo. Koska mä en oo koistanut mitään. Poistanut mitään. Nyt se pelaa peliä. Pou, maailman tylsin peli. Miksi se on noin vasta pieni? En mä oon jaksanut pelata, kun tää on niin surkea. Toi on vasta 3. levelillä. I know that. Tästä meni XD-äänet. Mä en tiedä. Se on muutenkin vähän jänniä, niin. Lotan styliin. Hei, mitä mä teen? Se on läski, se on läski, se on läski. Anna sille sellainen lääke. Pysykö läskinä, kun kerran sellainen haluaa olla. Tiedän mä kysyä niistä. Ehkä mä voisin ostaa jotain näistä. Jotain näistä. Oho. Mä loppu. Sä oot antanut rahat. Olen niin Koska fiksu ihminen. Liikaa. Mä laitan tällaisen jutun nyt tänne Askiin. Et ikinä arvaa, kuka tästä tykkäs. Minä! Vahingossa!